Ollaan nyt täällä sisälmystön autiotuvalla. Kello on siinä 4:30, ja niin saatana pimeitä jo täällä näin. Lyötiin tuohon takkaan äsken tulet. Pitäis hakea kohta lisää puita tuolta noin. Mä nukun tossa alhaalla ja kaveri nukkuu tossa noin. Ylhäällä on kans nukkumapaikat. Käytiin tossa kattoo noita kokemäälyksiä enskakisoja. Olotteet juomat pitäis ottaa muuten. Ettiä jostain patteri tähän. Saatanan tossa. Pitää toikin sammuttaa toi satanan rikikamera, sekin on näköjään päällä. Pitäis mennä hakemaan nyt puita. Tää toi rikikamerakin mukaan ja lähdetään. En täällä mitään näe. On niin saatanan pimeet. Ei näy mitään. No, mutta tossa se tupa nyt on kumminkin. Ei täällä pysty kuvaamaan ulkona enää, täällä on niin vitun pimeä.